Eli siis nyt moikka. Eli nyt me pelataan tämmöstä jotain uutta peliä. Mä en oo ikinä tätä pelannut. Mä löysin tän. Sitä on tullut varmaan kuin pari päivää sitten. Mä en oo vaan jaksanut ladata tätä. Siis tää on joku Angry Birds jalkapallopeli. Niin tämmösen mä löysin tuolta pelikaupasta. Mä mietin, että tää olisi varmaan aika hyvä sarja. Jos te tykkäätte tästä, niin painakaa tosta noin niin. Mitä enemmän tykkäyksiä, jos te laitatte tykkäyksiä, niin kyllä mä sitten jatkan tätä sarjaa. Toivottavasti te laitatte tykkäyksiä tätä sarjaa, pystyn jatkamaan, niin aloittaa siitä. Että päästäis pelanta joskus. Luckily for you, wear a player down for the next match. If you can kick a ball, you're in. Okei. Ja tälleen potkastaan. Joo. Siinä oli syöttö. Yes, maali! 2-0. Vähän epäiltetään pelkkää tämmöstä. Jos sitä on kauhean kiinnostavaa peliä, en mä varmaan tee tästä sitten sarjaa. Mä vaan pelaan tätä ihan kerran. Tässä tulee tiukkaa. Jos te siis haluatte tai siis tehdä pohjimmilla videota, ladatkaa täältä näin tää AZ Screen Recorder. Ja sitten te pystyy tekemään ihan pohjimmilla videoita. No tosi helppo käyttää. Aloittaisiko vaikka siitä käyttövideonkin. Nyt tuli half time. Yes! Eikä ne possut teki maalin. Toisen maalin. Okei, me voitettiin. Hyvä, että me voitettiin. Mitenkäs tää meni? Me kirjoitetaan tähän nyt se vitsi. Okei, Sporting News. Tää on periaatteessa niinku FIFAa pelais, mutta niinku siellä ei mitään ihan niinku FIFAa on, mutta nämä uuden matsin kick off. Possut vs linnut. Eikä. Humps oli niinku, mä muistin, että se tehtiin tois. Se oli hieno syöttö. Missä me tehtiin maali? Eikä se torjus. Kelaanpas nyt ihan vaan uudestaan sitten tolle jätkälle.
Ja potkasin siitä ja me tehtiin maali. No hyvä, mä ainakin johdetaan 2-0. Sitten jos te haluatte, niin... Sitten jos te haluatte, niin mähän voin vaikka... Mähän voin vaikka ruveta tekemään sitä FIFA 16 Foot Draft simulaattoria. Jos te sitä haluatte nähdä, niin ottakaa vaan kommentteja, että mitä te haluatte nähdä. Jos te haluatte nähdä vaikka mitä. Ja mulla kyllä riittää kyllä. Jos se riittää, niin sitten mä vähän poistelen kaikkea juttuja. Ja tehtiin ohi. Ihan oikeesti. Itse kun te seivasitte. No ainakin me voitettiin 2-1. Ei huono peli, ei huono. 3, no ei yhtä maalia tehty, mutta ei se väliä. No niin, eli siis nyt voidaan jatkaa tätä noin. Saa nähdä kuinka pitkä tästä tulee. Skillse ja defense. Tai sitä vähän isommaksi. Painin sitä. Tää periaatteessa suora. Ei. Niin vähän ohi. Saksi. Ja sun onnistuttiin siinä. Vähän juotavaa, ettei tuu jano. No niin, ja jatketaan. Mennään match. Refillata huupet. NRG Classic juomalla. Selvä. Mennään kickoff. Okei, Forest Rovers vs Mighty Feathers. Feathers. Pitää suojata pallo. Ja me saatiin sitä pallo pois. Sitten katsotaan miten mennään. Okei, me saa pallon. Sitten saatiin se. Yes! Tehtiin maali. Ja nyt tuli halftaan, mitä ihmettä. Nyt meidän pitää taas ottaa pallo pois ja me saatiin pallo pois. Hyvä. Ostikkoti. Teidän varmaan pitää tehdä tälleen. Eikä me feilattiin se. Okei, meillä on vielä uusi yritys. Ja meidän pitää juosta tuolta noista tosta ohi. Ja me päästiin sitä läpi. Oli vähän ehkä liian pitkää vetoa. Ja se on mitä te haluatte nähdä. Ehdotelkaa vaan, mulle käy ihan kaikki. No niin, tää video taisi olla tässä näin. Ei mulla muuta. No ainakin me saatiin nyt paljon tätä pisteitä. Ja mä varmaan teen tästä sarjan. Että nähdään sitten seuraavassa videossa. Eli siis se olisi moikka. Moi.